Sarjakärki HJK sai maanantaina vieraakseen Telia 5G-areenalle yhdeksäntenä olleen Ropsin. Klubi lähti kamppailuun allaan murskaava 6-0 voitto SJK:sta. Jos Seinäjoella viimeistely oli priimaa, nähtiin tällä kertaa melko päinvastainen kamppailu. Ottelu alkoi isäntien hallinnalla, joskin silti hieman hermostuneesti. HJK sortui useisiin harhasyöttöihin, joiden myötä hyökkäyspeli takkusi. Vajaa puolen tunnin kohdalla klubi sai hyvää painetta aikaiseksi. Pallo vietiin kulmalipulle 3 kertaa putkeen, kun klubi vyöritti peliä kohti vieraiden maalia. Rops puolustus kuitenkin blokkasi isäntien yritykset urheasti. 37 minuutin kohdalla klubille aukesi ottelun ensimmäinen todellinen tekopaikka. Akseli Pelvas lähti Filip Valencisin karkuun, jolta pallo ajautui boksissa Jean-Jacques Bouguille. Tämä vihainen veto kimposi kuitenkin tolpasta ohi maalin. Heti perään Bugui pääsi koittamaan lähietäisyydeltä, mutta vaikeasta asennosta lähtenyt potku suuntautui reippaasti yli maalin. Aivan avauspuoliskon lopulla vieraille syntyi loistava paikka siirtyä johtoon. Ropsin Eetu Muinonen karkasi läpiajoon ja kiersi vastaan tulleen Thomas Dehnen. Muinonen ajoutui kuitenkin liian pieneen kulmaan ja viimeistely painui HJK:n kannalta sivuverkon oikealle puolelle. Tauolle siirryttiin maalittomassa tasatilanteessa. Toinen puoliaika alkoi HJK:n täydellisellä hallinnalla. Pallo liikkui tarkasti mieheltä toiselle, mutta edelleen ratkaisusyötöt ja vedot jäivät vaisuiksi. Aggressiivisesti prässänyt klubi riisti pallon kerta toisensa jälkeen takaisin itselleen, eikä Rops päässyt ensimmäisen kympin aikana laisinkaan hyökkäämään. Seuraavasta hyökkäyksestä HJK loi hyvän paikan, kun Juha Pirinen haastoi laidalta taidolla sisään ja pelasi pallon maalin edustalle Pelvakselle, jonka viimeistely kuitenkin epäonnistui. Pian oli Bansan vuoro luoda tilanne, mutta pallo ei vieläkään mennyt maaliviivaa lähemmäksi maalia. 68 minuutin kohdalla Rops kaatoi kylmää vettä klubin niskaan. Dehne torjui hyvin ensimmäisen kovavedon, mutta paluupalloon ensimmäisenä ehtinyt Eze siirsi vieraat johtoon. Mika Lehkosuo reagoi takaiskuun suorittamalla toisen vaihdon, kun Lukas Lindman korvasi Sebastian Dahlströmin. HJK hallitsi palloa aina ottelun loppuun asti, mutta viimeinen silaus jäi uupumaan. Rops taisteli urhoollisesti koko joukkueella puolustaen, eikä klubi löytänyt avaimia vieraiden puolustuslukon avaamiseen. Bana kommentoi osuvasti toteamalla, että tehot jäivät ikävä kyllä Seinäjoelle. Tappi oli kauden toinen kotimaassa klubille ja ensimmäinen laatuaan kotikentällä. HJK jatkaa edelleen Veikkausliigan kirkkaalla piikkipaikalla. Ero toisen olevana FC Lahteen on 8 pistettä. HJK pelaa seuraava kerran sunnuntaina 28. kun klubi matkustaa Jyväskylään HJK vieraaksi. Ottelu alkaa kello 18.30. Telia 5G-areenalla taistellaan sarjapisteestä seuraava kerran sunnuntaina 27. päivä. Tule kannustamaan klubi takaisin voittojen tielle.